Ja aivan, aivan mahtavaa. Tervetuloa, Lore! Ootko sä, Lore, tyytyväinen suoritukseesi? No kyllä mä sanoisin, että tää oli suuri kasvukertomus. Lyhyesti kerrottuna. Mites Mika? Tuomariston mielipiteet. Mä susta, joka on hirvittävän hieno. Ja itse kudoin. Joo, mä arvasin, että paljetit on sun tekemät. Sä olit hirvittävän hienosti mukana siinä jutussa ja musta tää, niinku tää asenne näkyi. Komea juttu. Ei huono. Ei huono. Nyt on tullut aika julistaa tämän viikon voittaja ja huuman paras muodostelman luistelija. Heikki sai 23,5 pistettä. Loren pisteet ovat, tuomaristo, olkaa hyvä. Kyllä pisteet nousee niin kuin toi loppunosto, eli 9 pistettä. Oi. 9 pistettä. Mieletön sinnittely. 9. 18. Hannarit 10. 38. 28. Aivan huikeeta, voittaja on Lore! Voi ei, kukko meni. Tuus tänne pussattavaksi. Oi, kiitos. Tilanne tällä hetkellä tasan 2-2 ja häviäjä voi lukea loppujuonnon kameralle numero 2, ole hyvä. Paljon onnea, Lorenz. Sinun sulavat liikkeesi jään pintaa pitkin ja kevyet jalkasi nostot olivat kerrassaan kadehdittavaa, katseltavaa. Olen todella pahoillani omasta panoksesta, enkä todellakaan olisi ansainnut paikkaa maailman mestarien riveissä. Vielä kerran onnea, Lorenz. Kiitos, Heikki. Hyvät naiset ja herrat, iso kiitos Rokette sekä illan tuomarit Liisa Puskala, Kai Rompanen ja Mika Saarelainen. Kiitos vielä pisteistä. Kiitoksia vielä ihastuttavalle Niina Herolalle. Onneksi historia nimittäin. Tämän kauden ensimmäinen voitto. Onneksi olkoon. Onneksi olkoon. Vielä kerran kunnon aplodit Riina Hämäläiselle. Nyt jos kotisohvalla iski hillitön himo päästä Huumon studio yleisöön ja kilpailemaan mainoskatko kisan palkinnoista, soita saman tien numero 0708-0707. Ensi viikolla Pikku Niinan käsittelyssä TV-juontajaksi palannut Missi eli Lola Vallinkoski. Minä ja Heikki selvitämme, kuka on Huumon paras funkkari. Ja puhelinpelissä edelleen palkitona auto, eli muistakaa soittaa. Kiitoksia tästä illasta. Kiitos myös tämänkertaiselle tähtikuuluttajallemme Jarkko Tammiselle. Kiitos. Ja nyt hyvä yleisö, antakaa raikuvat aplodit. Haloo Helsingille! Hello!